Ilveksen ja Kärppien kauden 4. kohtaamisessa jaossa tärkeitä pisteitä viimeisistä pudotuspelipaikoista taistellessa. 7 pistettä oululaisia enemmän saalistanut 9. sijaa miehittävä Ilves avaa pellitottelun ensimmäisellä ylivoimalla. Mark Lean syöttö napsahtaa kohdilleen ja Ryan Glenn hassuttelee maltilla tupsukorvat 1-0 johtoon reilun 4 minuutin kohdalla. Kanadalaiselle kauden 7. maali ja tähän myös Masi Marjamäelle syöttöpiste. 2 peräkkäisen voiton jatkoksi 3. metsästävä Ilves jatkaa Kärppien kurittamista 7 minuutin kohdalla. Mark Lee jakaa jälleen. Jesse Niinimäki vie Mikko Lehtosen kaffele ja vispaa kiekon ohi Ville Hostikan. Niinimäen kauden 16 osuma riittää tänään Hostikalle, joka tekee tilaa Petri Koivistolle. Ilves murisee 3. kerran illan 3. ylivoimallaan. Ryan Glenn paukuttaa viivalta, ensin kokeilee Pasi Määttänen ja lopulta kiekon toimittaa osoitteeseen Masi Marjamäki. Kellot pysähtyvät aikaan 13.34 Marjamäen kauden 9. merkiksi ja avauserä tyrmäysvoitolla Ilvekselle. 8 viime ottelusta vain 1 3 pisteen voitto ja näistä 9 pistettä saalistanut Kärpät ei onnistu toisessakaan erässä ohittamaan hyvän vireen löytänyttä Miika Wikmania. Tämän joutuu toteamaan myös Miika Salomäen syötöstä Jan Snopek. Toinen erä on Hakametsässä maaliton. Ilves pääsee kokeilemaan parhaimmillaan 2 miehen ylivoimalla, mutta Petri Koivisto kestää oululaisten alivoiman viimeisenä lukkona. Koivistolle erässä 8 torjuntaa. 3. erää ei ehditä pelata edes minuuttia, kun Kärpät ilmoittautuu peliin mukaan. Petra Tenkrat näkee loistavasti ja Pavel Rosa iskee varmasti kiekon etukulmasta sisään. Rosalle kauden 5. maali ja osuma nyt toisessa peräkkäisessä ottelussa. Vaikea sanoa, mitä Hannu Aravirta on toisella erätauolla omilleen sanonut, mutta peli kulkee. Vain minuuttia 13 sekuntia edellisestä ja Kamil Krebs vetää. Kiekko kimpoaa luistimista Joonas Donskoille, joka saa pistää limpun vapaasti rysään. Kärpät hiipii maalin päähän ja kortit pöydälle uuteen jakoon. Hätä puskee Ilvespöksyihin toden teolla, kun Ryan Glenn taklaa jäähyn arvoisesti maalin takana ja Kärpät iskee siirretyn rangaistuksen aikana. Vladimir Šisak paukuttaa viivalta ja Ivan Huml iskee irtokiekon maalin kattoon. Täydellisen tsekkiosuman kakkossyöttö Pavel Rosalle ja numerot 3-3. Reiluun 2,5 minuuttiin romahtaa Ilves pilvilinnat totaalisesti. Kärpät siirtyy 4-3 johtoon, kun Kimmo Koskenkorva heittää luukulle. Ja lopulta Kristian Kuusela lapioi limpun reppuun Ilves puolustuksen katsellessa vierestä. Kuuselalle tämä maali on kauden 9. ja kärppäleirissä on syytä leveään hymyyn. Enempää maaleja ei sitä Hakametsässä nähdä. Petri Koivisto kärppämaalilla ottaa tarvittavat kopit, sen edessä nöyrtyy myös Joonas Rask. Kärpät saalistaa kauden 3. voiton Ilveksestä ja nousee ohi Tapparan pudotuspeliviivan aurinkoisemmalle puolelle huimalla 3. erän nousulla.